olin siellä tiskillä, sit sehän tuli niinku ihan saatana komeen näköinen äijä siihen ja sit se kysyi multa jotain. Ja mä rupeen huutaa, että vittu, minä mikään pihtari olen. Kun se olikin ehkä siis kysynyt multa, että kauanko sä olet ollut tommonen fiftari? Ei oo helppoa, ei. Koska mun mielestä niillä arastumilla miespatsilla on aivan liian pienet pippelit. Et se on kunnianloukkaus edesmenneitä ihmisiä kohtaan, niin mä ajattelin, että mä kävisin taltalla kirjoittamassa tuohon Paavo Nurmen patsaaseen sinne toiselle puolelle, että pehkyisi mä saatana.